No morjesta. Pitkästä aikaa. Tässä on vähän kerennyt jo tehdä tätä vähän eteenpäin jo. Tänne omat sösellykset on nyt korjattu ja pinnat oiottu. Sisusta on maalattu mustaksi. Ja bensatankkia on aloitettu tekemään. Sinne jo olokki meni paikalle. Eli ensimmäinen reikä on paikalla. Peräkontin lattia on tehty. Tuo Mattis Karake vetäisi meikäläiselle hienon lattian tänne peräkonttiin. Ja minä sitten siihen suhasin keltsin maaliin. Voi sanoa, että aina pelti, jos on tasainen maali. Ja täälläkin on ja siinä on tulevat vanteet. Ei nuita. Ja katto on. Siinä on vähän vesipisaroita. Ja vähän tässä aika virehtänyt niin sanotusti tekemättä yhtään mitään. Mutta nyt on vähän pitkästä aikaa inspiraatiota tehdä ja kun tämmösiä hommaa, niin sitten pitää hommata välineistöä ja siellähän on tikki. Jospa sillä saisi peltejä vähän tuohon pömpeliin paikalleen. Tarkoitus kyllä oli vähän projektia kuvata, mutta ei muistanut ollenkaan. Kiire tehdä, sanotaanko näin. Jospa se loppukesästä pörisis taas pitkästä aikaa. Palellanpa tässä jossain vaiheessa uudelleen näissä merkeissä, näissä tunnelmissa. Mini valmistuu vuonna ehkä 10 päästä. Joo, moro.